En mä kuullut, kun oli tässä sisällä. Se on moottorisirkkeli. Moottorisirkkeli. Mitä se nyt silleen? No vittu, 30 vuotta metsurina, kun niitä sattuu ja tapahtui. Niin se raapas vaan. Mä oon syntynyt Lapissa. Aivan. Joo. Tietenkin sä oot syntynyt Lapissa. 60 vuotta vanha äijä yli. No voi olla ollut pienessä kylässä. Sopii liiveihin. Just ikiseen saa liivit päälle, niin se on siinä. Asia vilpitön. Asia vilpitön. Mikä toi tatuointi oli, mikä tuossa olkapäässä? Se on mun Saksan morsia. Saksan morsia? Mä olin laivahommissa merimiehenä. Merimiehenäkin. Oliko hyvä pillu? Sillä vai? Niin. Oli niin, että mulla on tyttö siellä syntynyt. Niin, yksi saksalainen tuli. Se on Katariina. Adolfi Jääkeläisiä löytyy vittu. Kyllä. Kaikkia muita mä oon nussinut, mutta Eskimo en oo ikinä. Eskimon pillu, että saa. En oo ikinä, kaikkia muita. Oli intialaisia, neikereitä, kuupalaisia, kaikkia. Kuupalaistakin on tullut. Oo vittu, mulla oli morsia kuupalainen. Morsia oli kuupalainen? Oli. Sä oot sitten kiertänyt maailmaa vähän enemmänkin. No perkele, niin paljon maailmaa, että jos tepataan yhteen matkaan yhteen, niin se jää vielä kesken. Sulla pitää olla iso mulkku sitten. Onko se totta? 28. 28 tänään. Se päivän oli 33. Ja puoli. Pitäisikö se näyttää nyt? Pystyykö näyttämään mitenkö sitä mulkkua? 56. Ei kun se kutistuu, kato, kun ilta vanhenee. Ai just joo. Niin ilman myötä menee pituus. Voisahan sitä nyt vähän heilauttaa tossa. Onko se totta, että Eskimon pillu on kylmä kuin jää? Sitä kun nussii, niin jäätyy päälle. Sanoin, että ei se oo saanut Eskimoa. Niin, toi auki jo. Oh. No vittu. Mähän kerroin veljeni äsken, että Eskimo ei oo saanut. Mut niillä on kyllä pilluja ihan karvaton. Sitä mä oon metässänyt kyllä 45 vuotta. Västöstä. Niin käännytään Tahvenanmaalta hakee Eskimo-pillua. No kuupalainen oli huippu. Oliko se paras? No oli se. Minkälainen kerros vähän? Se oli 154 senttiä pitkä muija ja pillun kartta oli kuin piikilangan pätkiä. Varmaan sattunut vittu. Sattu, kun mä sanoin, että nyt menet nelikontiin. No se meni myös. Millään kielellä? Millä kielellä pelattiin? Tällä millä on jo kalaa. Siinä ei kyllä. Niin, kerro vaan tarinaa vielä. Niin, sano mulle, että se maksaa 400 saksamarkkaa. Mä sanoin, että mä annan 500 heti. Se sanoi, että miten hän menee, mä että meet nelikontiin. Mä otin vyötäralta kiinni kyllä ja kato, eihän mulla mikään pieni ole Niin, toi pitää vähän pitemmän. Joo, niin. Joo, pitempi koska. Minä pystyn heittämään pitemmän varvin, kato. Puolen metrin mä pystyn heittämään varmin. Ja mä sanoin, että saanko mä laskea sisään, niin sanoin, että anna palaa. Niin meni sisään, niin puoli litraa tuli lattiallekin. No sen verran suunnilleen. Kun ei kaikki mahtunut sinne. Kyllä sä oot äijä. Mä oon Älä näin ja... No voi herra jumala. Ei, kun ihan kiva, kun on ystävien kanssa. Jarski. Me ollaan kaikki kalakerhoja. Se laittaa pohjalla ei. Tip top. Pitäis olla. Kaikki kalakerhoilla ollaan, me ollaan veriveljiä ollaan. Niin on. Mä oon käynyt täällä